Moro. Mä oon Tere Sammallahti, kokoomuksen eduskuntavaaliehokas Uudeltamaalta. Ja menin sanomaan eilen Twitterissä, että mä en usko, että ilmastolakkoilu on hyvä tapa vaikuttaa ilmastopolitiikkaan. Ja sain siitä aika paljon ryöpytystä. Ja mä kerron teille nyt, miksi mä uskon näin. Aluksikin, kaikilla suomalaisilla puolueilla, no ehkä yhtä puoluetta lukuun ottamatta, on hyvin herttäinen yksimielisyys siitä, ainakin poliittisten ohjelmien puitteissa, että päästöjä on vähennettävä, fossiilisesta riippuvuutta on vähennettävä, ympäristöhaittoja on vähennettävä. Me ei enää käydä keskustelua siitä, että onko tämmöinen tarpeellista vai ei, vaan me käydään keskusteluja keinoista. Ja kun puhutaan keinoista, mä oon käynyt tätä keskustelua nyt semmoinen 15-20 vuotta hyvin aktiivisesti. Meillä on tietty klikki poliittisella kentällä, kansalaisjärjestöjä, poliitikkoja, puolueita, jotka hyvin hyvin kategorisesti haluaa esiintyä ympäristö- ja tiedepuolueena. He ovat todella todella huolissaan ympäristöstä, mutta heidän keinot näiden ongelmien ratkaisemiseksi on täysin ristiriitaisia, päinvastaisia siihen tavoitteeseen nähden. Esimerkiksi Luontoliitto, Maan ystävät, WWF, Vihreät. En lähde nyt nimeltä mainitteen kenenkään poliitikon nimiä. Kaikki nämä haluaa esiintyä ympäristöjärjestöinä, ympäristöpuolueena, ympäristön puolustajina. Mutta ne kaikki on rakentanut oman olemassaolonsa sen pohjalle, että he vastustaa ydinvoimaa. Ja se on se syy, miksi mua sapettaa niin pirusti. Että nämä samat tahot vetää nyt poliittisia irtopisteitä tällä ilmastolakolla, vaikka hän on itse suurimpia syyllisiä siihen, että me ei olla oikeastaan askeltakaan lähempänä fossiilisesta irtautumiseen, kun me oltiin vielä ehkä 80-luvulla. Ajatellaanpa, Suomessa ensimmäiset ydinreaktorit käynnistettiin vuosina 1977-82, siis kaupalliseen käyttöön. Tuona aikavälinä Suomen CO2-päästöt tippui noin 20%. Miettikääpä sitä. Jos me olisi jatkettu ydinvoiman rakentamista samaa tahtia, niin me ehkä tällä hetkellä rimpuiltaisiin niistä viimeisistä liikennepolttoaineista, niistä viimeisistä fossiilisista eroa. Suomi olisi ollut hiilineutraali jo pari vuosikymmentä todennäköisesti. Me olisi ratkaistu meidän isommat ympäristöongelmat ja meillä olisi teknologiaa, järjestelmäratkaisuja, joita me olisi voitu myyä ulkomaille jo vuosikymmeniä ajan. Me oltaisiin aivan äärimmäisen rikas maa ja meillä olisi todella puhas luonto. Ja nyt ollaan tässä. Me ollaan vähän samalla tavalla kuin Saksa laittoi energiivenden pystyyn idealistien hokemien mantrojen takia. Lisää uusiutuvia, lisää biomassaa, lisää hajautettua energiaa. Ja kuinka kävikään? Reilu 10 vuotta myöhemmin satoja miljardeja euroja Kankkulan kaivoon heittäneenä Saksan ilmastopäästöt ei ole laskenut tänä aikana. Meni aivan täysin perseelleen tämä koko homma. Ja me ollaan lukkiuduttu Suomessa siihen samaan politiikkaan. Esimerkiksi vihreät, jotka nyt hurskastelee sillä, että he tukee ilmastolakkoa ja he ajaa kouluihin, painostaa koulujen rehtoreita päästää oppilaita ilmastolakkoilemaan. He itse on kävellyt tällä vuosituhannella kahdesti ulos hallituksesta sen takia, että vastustivat ydinvoiman luvittamista ja halusivat hyvä signaloja omille kannattajilleen, että eihän he tämmöistä vanhanaikaista teknologiaa halua kannattaa. Tosiasia kuitenkin on se, että ydinvoimaa tarvitaan, jos me aiotaan päästä fossiilisista irti. Ja mun mielestä niistä täytyykin päästä irti. Mutta tämä on niin täysin moraalitonta, että kaiken maailman luontoliitot, Greenpeaceit, vihreät, WWFt, maan ystävät, kaikki vetää nyt poliittisia irtopisteitä kotiin tällä ilmastolakolla, sitten näitä hashtag nyt on pakkokampanjoita, ilmastomarsseja ja näin päin pois. Ja heidän itse tekemä politiikka on täysin päinvastaista siihen tavoitteeseen nähden. Nämä tahot on isoin ympäristöriski Suomelle. Ja nyt mä pelkään, että kun he pääsee kertoon uudelle sukupolvelle, että kuinka asioita hoidetaan, niin me ollaan taas vuosikymmeniä jäljessä siitä, mitä me yritetään tavoitella, eli vähäpäästöistä Suomea. Mutta tämän pitemmittä puhetta,
ennen kuin rupeaa oikeasti nousee savu ihan suista, niin mä toivotan teille nuorille hauskaa päivää siellä ilmastolakkoillessa. Se on varmaan ikimuistoinen reissu ja mä toivon, että te rupia liikaa kuuntelemaan tämmösiä hieman kyynistyneitä papparaisia. Mutta mä muistutan teitä, että opiskelu ja kova työnteko, niillä tää maailma pelastetaan. Ei lakkoilemalla eikä sluipailemalla. Tän pidemmittä puhetta, ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure.